Bluebodies. Mira on tossa portaissa ainakin. Hyvä. Pukaa aika. Juuksista juosta. Ui vittu! Hyvä! Vittu, mikä refleksi oikein. Nyt oli kyllä hieno. Nice. Nyt se tuli takaisin. Nonne. Iistiltä tulee yksi. Itse asiassa kaksi, katolusti kyllä just. Oh shit! Vittu mikä granaatti. Ui, suoraan se oli. Iistin puolelta kaksi. Katolusti ja käytävällä yksin. Mitään en nähä. Menikö mun flässiin? Olin ihan flässeissä. Joo. Vää. Oi. Oliko S? Vittu, mit osu. Oliko S? Ei mä. Taisi olla. Ei. Ihan päin, että tulee tuolta takaa. Alinalle kuoli. Mistä rehti seinä? Oliko se siellä kukolla lähellä? Nyt on, kaksi kappaletta. Mä en tiedä missä nyt hajos. Se on tossa kuulomassa. Joo. Nyt meni vasemmalle pommille. Hyvä. Vittu tää toinen pommi. Onko siellä jo? Joo, flashaa. Laittaa pommia! Mä puran! Ulkona oli. Hyvä. Tässä olla S. Olisiko ollut? Joo, eiköhän nää rupea. Nää pelit ollaan kulukasta. Oho. Kukkola suojaa vähemmän, mä yritän priittää. Joo, mä vielä katsoa vasenta puolta. Jota. Sun oikeat. Tää onnistuu, niin toi helvetin jees. Hyvä. Noni. Sieltä tuli vasen käytävästä. Ei tainnut. No, saimme siihen aukon tehtyä sen tähän. Toi on ihan vitun riski, että se on niin hyvin hallussa yläkerran muoto. Yhden sain maihin. Kommentti, ne painaa tuota herua. Jos yks maissakin ois, mutta... Mutta missä? Minuutti aika. Mä tiedän, se oli piljärittävä siellä piljärin välihuoneessa. Mikä vittu, en minä tiedä mikä se. Tuolla, tuolla. Merkki. Alright. Juoksi sinne huoneeseen sulta, kun taas tässä käytävällä. Mä vaan nostaa sitten. Voi olla. Siinä. Yes. Se nosti sen sieltä. Siellä se tulee samasta suunnasta. Voit heittää dronein vielä, jos haluat. Vähän riski. Vähän riskiä tosta noin. Oi. Kasino Helsinki tyyliin. Vittu, se toi takaa. On se siellä. Ei se päin. Pase! Yes! Oi. Hyvä Kukkola. Keeping alive. Ai vittu!
Saapu mut sen seinän läpi säkällä vittu. Jää se katto drounilla josta. Ei oo alueella, vai onko? Oo! Fuck! Varo! Aaaaaah! Oi! Onpa vaikeeta. No mä tiedän missä se oli ees. En mäkään, ei mitään ajoa. Äijä pääsi ottaan kaksi niskalaukausta, kun juoksi sinne huoneeseen ja sitten vielä. Juu. Nyt tulee joku flash vai mikä? Jana. Miikka täällä puolella on täällä Eastillä. Joo. Laitatte hyökkää selkä. Joo niin, sit tuli. Sit kun mä katsoin sinne Eastiin, niin sitten tuli mun selkään taas tuolta vestistä. Mä oon vähän pieni. Ui perhana, tää on drooni aukko. Mitä vittua? Mä sanoin, että sun vase. Mä katoin sinne, mutta ei se... Miten se tiesi, että mä olin tossa? Mä oon todennäköisesti droonannut sit. Niin ei, se, ei varmaan missä? Drone. Ei kuulunut yhtäkään dronin ääntä. No ne voi olla valmiiksi piilossa. Talk dronilla on ne äänetön. Muit tuli twitchi tappaa ja ei sä voi tietää. Tolleen näinkin pitäis pelata. Droneita ilman merkkaamista. Siinä se meni ovella. Yes. Vaakkola ihan näin painettua. Näin tässä mennään kuolemaan. Mitä vittua? Mitä ihmettä? Rip. Rip alaviva try hard. Tappanut. Ja tappa kolme. No kolme, joka juoksi perikanansa sinne ylös. Nyt se niitä kuolluu. Ja lähti menemään. Tuli poteja. Kukkola vetää S:n tähän. Mä juoksen. Eikä tolkaan voida kuolla. Noniin. Hyvä äijä. Okei, tehotiimi. Nyt loppuun asti 15 sekkaa. 15 sekkaa. Hyvä. Huoneeseen, huoneeseen vaan. Nyt pitää mennä. Joo joo. Ai vittu. Tää ylhäällä oikealla jyrkkä. Oh! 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 Mitä
Mikkola on hirveeseen iskussa ja hyvä Miikka antoi tuen siihen. Juu. Menemällä huoneeseen. Hyvä ajat vittu. Varo Järvinen. Joo, varo vittu. Nyt Miikossa varo. Tuolla on mulkku paikka vittu tonne. Joo. Oh. Jää, kuka kehtaa kiusata meitä? Siinä se on Järvinen. Oh, on. Pysy siinä vaan. 50 sekkaa ja koittakaa kestää. Pysy siinä vaan, anna se tyhjätä vaikka lippua. Ei jatko ajan. Ai vittu. Termisi tulee sitä reiästä, varttape. Oikee. Järvi sun oikee. Joo mä kuulin. Nyt tulee vasen Järvinen siitä vierestä reiästä. Ja nyt tuli oikealtakin sisään. Ja vielä huoneeseen, kun tuli kontesterille. Ei oo todellista. Varo, varo, varo! Hyvä yritys. Mikot, sä nyt sun suoraan Tino. Edestä tulee siivit. Au, oh, fuck! Hyvä, oli Kukkola. Järvinen tosiaan vasen, vasen! No. Seinästä voi tuon reiästä tulee. Tulee reiästä, seinän reikä. Seinän reikä. Vittuu. Mikot, se ei ku miten se on Kukkola. Oho, hyvä. Toinen ei kärinnyt.